Sula in Isomuna. Attends, j'ai pas envie de faire ça parce que là. Tätä mä just meinaa. Ku eihän se nyt vittu ikinä tajunnu edes, että sitä koetaan. No miksi sä voi nyt rikkoa se sun VL:n sieltä, nyt kun se pääsee sille käseksi. Sä oikeesti osaisi. Groutoviesä rakkaus S-maahan. Diasar, jos sä kuuntelet tän, jos sä kuulet tän, mä ja sä, meillä voisi olla tulevaisuus. Mulla on hyvä kamera. Sulla on kuvattavan lahjat. Mulla on luonne. Sulla on iso persoona. Ja ennen kaikkea sä oot vanha. Ja mä oon nuori. Match made in heaven. You already know. Okei, no ei sit vähän mikä vitun tikkari. Jos mä näen itteni For You Pagella tossa ja siellä kommenttikentässä. Ei vitussa! Yeah, I know. I don't care, bro. Yeah, fucking go. Happy nice, sweet, nice, nice. Saatana, onko sitä sanottu jo aikaisemmin, ettei pummita niitä vitun lukkoja? Mulle annetaan lukkoja.